mistä löydän ohjeita Moodlen käyttöön. Eli kun olet kirjaantunut Moodleen, löydät sieltä vasemmasta laidasta kohdan Moodle ja sieltä löytyy ohjeita opettajalle. Ja tänne on kerätty Moodlen ohjeita ja oppaita. Samalla täältä löytyy Moodlen kirjautuminen, tunnusten aktivointi ja kurssin työtilan käyttö. Täällä on hyvin seikkaperäisesti kerrottu, miten se asia onnistuu. Sitten tälle on näköjään lisätty myös Adobe Connectin ohjeita ja myös sitten niiden pääkäyttäjiä. Eli täältä alhaalta löytyy näitä. Sitten täältä löytyy erilaisia sopimuksia, lupakaavakkeita ja ohjeita erilaisten kannettavien ja mobiililaitteiden käyttösopimuksien osalta. Eli lähinnä nyt todennäköisesti näiden oppilaiden käyttöä varten. Eli jos annetaan koulun laitteita, niin ne sitten kirjoittaa niitä alle. Eli täältä klikkaamalla löytyy ohjeita esimerkiksi kurssiavaimen tekemiseen. Eli kurssiavain hakukenttään, niin täältä löytyy kurssiavain. Eli täältä löytyy Moodlen uudet päivitetyt ohjeet kaikki ja riippuen nyt sitten ongelmasta, niin niitä löytyy hakemalla täältä. Ja Hakimutain yksikön pääkäyttäjä on Jaana Parkkila ja muita Moodlen käyttäjiä löytyy myös yksiköstä, esimerkiksi minä voin auttaa tai sitten Mika Kesti. Toivottavasti pääsette tällä alkuun.